No niin, saisi hyvää huomenta sitten. Tässä ja tästä sitä ollaan herätty sitten. No, tuli vähän tuli pikkusen pitempään nukuttua täällä. Täällä nyt sai hyvin nukuttua, niin tuli vähän, ehkä vähän liikaa nukuttua tossa. Tai ei nyt tiedä liikaa, kun tossa mennään tästä eteenpäin. Tuli valvottua 4 asti. Niin sen takia tuli nukuttua sitten vähän yli 8 asti. Joo, hetki sitten heräsin ja kello on ton verran justiin. Tällaista. Joo. Hei, tässä sen ihmeempää meitsi lähtee. Menee paskahuusiin ja tällaista, niin hei tässä sen ihmeempää, että hyvää lauantai-aamua kaikille ja katsotaan mitä tää lauantai tuo tullessa. Ei oo kovin kaksista pääsiäislauantaita täälläkään. Tuulee ja on vähän sen oloinen, että tai mitä tää tuo tullessa. Joo. Ei oikein sen kummempaa. Oikein hyvää. Toivotan kaikille hyvää lauantaitana tämmöstäni. Onneksi ei oo krapulaa. Niin kuin Pätiä Ryyli laulaa, että oho, täällä pitää alkaa touhuamaan. Pitää hankkia ruuvimeisseni. Ensimmäisenä pitää hankkia ruuvimeisseni. Tosta alkaa lähteä juuri irti. Kahvakin lähtee kohta kävelemään, jos ei saa ruuvimeisselillä kiinni. Kireus. Joo, mä tuun tähän paskahuusin puolelle. Tän näköinen tää on sisäpuolelta, jos et joku ei satu muistamaan. Tän näköinen. Ja toi oli vähän maalattu eri värisellä. Koitettu, miltä se näyttää eri värinen toi, mutta mun mielestä se ei toimi toi tuolla taustalla. Se vähän, on vähän miten sattuu, mutta joo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.